Vastuullinen ja turvallinen mediaympäristö on tärkeä niin yksilöiden kuin yhteiskuntienkin hyvinvoinnille. Haluan puhua siitä, miten hyvin tämä kuvaa sitä mediaympäristöä, jossa toimimme tänä päivänä. Mediaympäristö on muuttunut valtavasti kahden viimeisen vuosikymmenen aikana. Muutoksen myötä myös mediatutkimuksen kohteet ovat muuttuneet ja moninaistuneet. Mediatutkimuksen tehtävänä on lisätä ymmärrystä siitä, miten mediaympäristön muutokset vaikuttavat esimerkiksi tasa-arvoon, osallistumiseen tai ihmisten käsityksiin toisista ihmisistä. Muutosta voi hahmottaa kolmesta erilaisesta näkökulmasta. Ensinnäkin mediasisältöjen näkökulmasta muutos on helposti havaittavissa. Aikaa 80-luvun loppuun saakka on mediatutkimuksessa kutsuttu niukkuuden ajaksi. Suomessa elettiin tuolloin yhden tai kahden valtakunnallisen televisiokanavan aikaa. Kotiin tilattiin sanomalehtiä, yleensä maakuntalehti ja ehkä myös poliittinen sanomalehti. tv yhden iltauutiset olivat arkea jäsentäviä ja perheitä, ellei jopa kansakuntaa yhdistäviä tapahtumia. Tämän päivän digitaalinen mediaympäristö on hyvin erilainen. Niukkuudesta on siirrytty yltäkylläisyyden aikaan. Internet on avannut helpon ja usein myös ilmaisen pääsyn valtavaan kirjoon informaatiota ja viihdesisältöjä. Toinen merkittävä ero liittyy siihen, että aikaisemmassa mediaympäristössä oli selkeä jako tuottajiin ja yleisöön julkisen keskustelun näkökulmasta, perinteisillä medioilla ja toimittajilla oli tärkeä rooli siinä, mistä ja miten puhuttiin. Tämä jako ei enää ole lainkaan selvä, koska myös mediayleisöistä on tullut mediatuottajia. Joka minuutti Facebookissa jaetaan 150 000 viestiä ja YouTubeen tallennetaan 500 tuntia videota. Digitaalinen media on antanut yhä useammille ihmisille mahdollisuuden ilmaista itseään ja osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun. Samalla keskustelun aiheet ovat monipuolistuneet ja erilaiset vähemmistöt ovat saaneet äänensä paremmin kuuluville. Mutta myös uusia ongelmia on noussut esiin. Informaatiohäiriöt, kuten väärän tai harhaanjohtavan tiedon tuottaminen, on tavallista nykyään. Erilaisten negatiivisten tunteiden muodot painottuvat verkkokeskusteluissa. Harhaanjohtavan ja tunnepitoisen viestinnän avulla eri toimijat pyrkivät manipuloimaan julkista keskustelua, hiljentämään toimittajia, tutkijoita ja aktivisteja sekä lietsomaan epäluuloja ja vihaa erilaisia vähemmistöjä kohtaan. Kolmanneksi. Mediaympäristö on muuttunut kansallisesta globaaliksi. Suurille amerikkalaisille yrityksille on keskittynyt suunnattomasti valtaa ohjata keskustelua. Johtavat alusta yritykset, kuten Google, Apple ja Facebook, kontrolloivat mediatilaa ja niiden huomion myymiseen perustuva logiikka vaikuttaa myös niistä riippuvaisiin muihin mediatoimijoihin, mukaan lukien perinteisiin medioihin. Alustayritysten valta on ollut viimeaikaisen viestinnän ja mediatutkimuksen keskiössä. Tutkimuksessa on pyritty selvittämään, miten julkisen keskustelun paikkojen ja toimijoiden muutos kytkeytyy disinformaation kaltaisiin yhteiskunnallista keskustelua vääristäviin ilmiöihin. Oma tutkimukseni tarttuu näihin kysymyksiin vastuun näkökulmasta, erityisesti suurten verkkoalustojen vastuun. Sosiaalisen median alustat pyrkivät näyttäytymään neutraaleina sisältöjen välittäjinä ja väistämään siten vastuuta ja sääntelyä. Viime vuosina varsinkin presidentti Trumpin valtakausi ja populistisen oikeiston nousu ovat kiihdyttäneet keskustelua siitä, mikä on suurten verkkoalustojen vastuu niissä levitettävästä harhaanjohtavasta sisällöstä tai niin kutsutusta vihapuheesta. Euroopan unioni ja muut päätöksentekijät pyrkivät lainsäädännön avulla panevaan verkkoyritykset vastuuseen siitä, mitä ne välittävät alustojensa kautta. Alustojen vastuuta tarkastellaankin tyypillisesti oikeudellisen vastuun näkökulmasta. Tutkimusryhmäni laajentaa tätä näkökulmaa keskittymällä sosiaalisen vastuun ajatukseen. Tämä tarkoittaa sitä, että tutkimme, miten eri toimijat vaativat alustoja kantamaan vastuuta niissä levitettävistä sisällöistä. Vastaavasti alusta yritykset ovat joutuneet vastaamaan kritiikkiin säilyttääkseen asemansa ja maineensa. Tutkimme sitä, millaisia toimenpiteitä alustat ovat omaksuneet ongelmien ratkaisemiseksi. Mediatutkimuksen näkökulmasta on kiinnostavaa lisäksi se, että mediaalustat ovat myös keskeisiä välineitä, jotka mahdollistavat valtaa pitävien, myös niiden itsensä valvontaa ja arvostelua. Keskustelu verkkoalustojen vastuusta on ollut hyvin länsimaista. Verkkoalustoilla on itsellään ollut keskeinen rooli tämän keskustelun ohjaamisessa ja ratkaisujen määrittelemisessä. Siksi tarvitaan kriittistä tutkimusta joka purkaa alustojen omaa ymmärrystä toiminnastaan ja tuo vaihtoehtoisia näkemyksiä keskusteluun ja päättäjien tietoon. Lisäksi on tärkeää selvittää media-alustojen ja informaatiohäiriöiden suhdetta globaalilla tasolla. Alustayritysten vastuusta ei keskustella samalla tavalla erilaisissa poliittisissa konteksteissa. Millaista keskustelua esimerkiksi Intiassa käydään media-alustojen vastuusta? Viime aikoina huolta on herättänyt se, että Intiassa poliitikot yllyttävät sosiaalisessa mediassa kannattajiaan etniseen väkivaltaan ja levittävät väärää tietoa. Mediaalustat eivät ole siihen kuitenkaan puuttuneet. Kriitikoiden mukaan tämä johtuu siitä, että sosiaalisen median alustayrityksillä on läheinen suhde hallitsevan puolueen kanssa. Toisaalta hallitusta vastustavien toimittajien ja aktivistien Twitter-tilejä on suljettu tänä vuonna, ja koronaepidemian valtaisasta leviämisestä kertovia viestejä on poistettu. Uskomme, että mediaalustojen monimutkaisten vastuukysymyksien tutkiminen auttaa paremmin hahmottamaan, mediaympäristömme tulevaisuutta ja uhkakuvia. Tavoilla, joilla alustat ja päättävät reagoivat kasvaviin informaatiohäiriöihin, tulee olemaan suuri merkitys avoimen internetin tulevaisuudelle ja samalla myös avoimelle ja moniääniselle julkiselle keskustelulle. Myös viestinnän tutkijoilla on vastuu siitä, millaisessa mediaympäristössä elämme. Sen lisäksi, että pyrimme ymmärtämään avointa keskustelua häiritsevien ongelmien syitä ja seurauksia. Meidän pitää myös tunnistaa ja arvioida toimia, joiden avulla näihin haasteisiin voidaan tehokkaasti vastata. Mediaalustoihin kohdistuvat vastuuvaatimukset ja säätely ovat yksi näistä toimista. On kuitenkin selvää, että väärän tiedon tai vihapuheen kaltaisiin ongelmiin ei ole vain yhtä ratkaisua. Turvallinen, vastuullinen ja hyvinvointia edistävä mediaympäristö edellyttää myös perinteisen median, erityisesti julkisen palvelun median ja vaihtoehtoisten ei-kaupallisten alustojen kehittämistä. Lisäksi tarvitsemme yhä enemmän medialukutaitoa, joka auttaa ymmärtämään globaalin mediaympäristön yhteiskunnallisia ja yksilöllisiä vaikutuksia. Yhä tärkeämpää on myös se, että me kaikki pystymme kriittisesti arvioimaan omaa toimintaamme mediaympäristön muokkaajana.